Tervetuloa Sipaitkepajalle. Nyt pitkästä aikaa tämmönen Kiinan kama video. Tätä Kiinan kamaa nyt mulle tulee aika useankin, mä olen taas pöytä täynnä, mutta ei oikeastaan mitään videoarvosta. Ja nyt kun näitä YouTube-videoita tekee, niin sitä tahtoo olla, että monenlaista Kiinasta tulee viesti, että teetkö tästä videota ja tuosta videota sun muuta vaan. Niitä ei oikein sillä hirveästi kiinnostu tehdä. Mä oon muutaman tehnyt, mä voin ne linkata tuonne ylös, mihin se nyt tulee, katsoa tänne semmosen pari videota mitä tehnyt, mutta nyt tämmönen kiinnostava tarjous, eli mä veikkaan, että se on tässä boksissa nyt, en kyllä mene vannomaan, mutta tätä mä oon kysynyt, että lähetäänkö sulle tämmösen, niin mä oon sanonut, että lähetäkään, että katsotaan mitä sillä pystyy tekemään. Eli vilkastaanpa. Oh. Eli tämmönen starttiboosteri. Miten mä saan tuohon kuvaan? En tiedä näistä yhtään mitään. Se tällä Project Farmilla oli näistä video. Vertaili näitä mikä on paras ja mikä on huono sun muuta. Mutta se on suurin piirtein ainoa asia mitä mä tiedän näistä. Tää on piti olla joku uusi tuote. Kehuvat, että uusi kohta julkaistaan tuote. Vaan sitten kumminkin tätä yhtäkkiä löytyi hyvin läheltä jostakin heidän varastostaan tätä tuotetta, niin mä tiedän kuinka uusi julkaistava tuote. Mutta en tiedä. Täysin tuntematon tuote mulle. Liikastaan mitä täältä löytyy. Tämä merkki on tosiaan Topdon. Oho, se oli ihan omassa paketissakin. Tällainen kotelo. Eli täältä löytyy tämä starttiboosteri. Tässä pitäisi vissiin olla jonkun sortin litiumiakku. Oho, 16 mAh. 16 000 mAh. Eli mitä se on 16 amperituntia. Ja sitten käyttöohje. Katsotaanko kuinka jinglissiä. Ja sitten täällä on tosiaan kaapelit, millä pitäisi saada auto käyntiin ja vissiin jotain muuta kamaa. USB-johto. Joo, niin, eli sen lisäksi, että tämä lattaa saa auton käyntiin, tästä pitäisi löytyä joo, eli täältä. Tämä on toimii myös USB powerbankkinä ja tuolta saa vissiin virtaa päälle ja mä en tiedä, 75 senttiä. Ja taskulamppu sun muuta, tässä olla vaikka kaikki pelit ja pensselit tästä näin. Niin. En tiedä. Katsotaanpa vielä. Your starter is ready for use. Joo. Kuinka pahaa jinglissiä täällä? Ei. Englannin kuulosta. Noniin, joo. Eikö siinä? Semmonen säilytyskotelo. Tämä starttiboosteri, kaapelit, USB-piuha. En mä tiedä miten tätä ladataan, mutta eikä se selviä. Mutta tämmönen. Minä tutustun tähän rauhassa ja jatketaan sitten siitä tätä videota, kun vähän tiedän paremmin tästä vehkeestä. Jaha, se on nyt pari kuukautta myöhemmin alkaa kesä olla, mutta tällä päästiin aika hyvin kokeilemaan tätä Topdonia. Eli mä käytännössä latasin tämän täyteen, kun mä sain tämän. Se latasin peruskännykkä USB-C-laturilla, eli täällä on USB-C-paikka lattaukselle. Lukkee input tuolta. Niin tässä meni aika kauan ladata, koska tämä on ihan massiivisen kokoinen tämä akku tässä näin. Mutta joka tapauksessa ihan normi laturilla pystyy lattaamaan. Ja tässähän sitten kävi sillä, että se tuo E61, mikä meillä on perhefarkkuna tuolla nyt, niin se alkoi yhtäkkiä virtaa imemään itekseen se ja se ei siis käytännössä auto mennyt nukkumaan, se jäi tuohon surisemaan ja se söi akun tyhjäksi. Ja ihan yllätyksenä, niin totta kai tätä päästiin heti kokeilemaan siinä ja mitä se oli akussa oli varmaan oliko 8 volttia jännite, ei sano mitään ei sanonut startti, kun oltiin startata sitä. Niin törkättiin tämä paikalleen siihen ja startattiin ja oikein hyvin lähtee käyntiin. Ei niin kuin normaalisti akulla olisi lähtenyt, en muista, olikohan tosiaan joku about 10 pakkasta silloin.
Kivit tulee naavalle. Meidän pois. Äkkiä kivit tulee naavalle. No niin, annapa olla. Kivit tulee naavalle. No niin, eipä kokkelen käyn. Lentää naavalle paijaan. No niin. Kimenee. Lentää naavalle. Tehän pelasi. Ja sen vian korjaamisessakin meni joku parisen viikkoa, eli useammankin kerran sai tällä levyllä käyntiä. Oikein hyvin pelasi. Ja samaten tuolla kaverillakin tuossa vieressä, niin silläkin Epemaarissa akku tyhjeni muutaman kerran, niin lainasin sillekin tätä lainaa ja sekin saa vehkäisen käynti. Eli on aivan niin, jos vaikka pakkasen niin takia akku tyhjänä, niin aivan hyvin on saanut tällä käyntiä. Eli tämä on jo pelkästään sen perusteella ansainnut pysyvän paikan tuolla meidän auton peräkontissa. Ja tosiaan tästä löytyy taskulamppu. Tehän se sai päälle. Näin. Niin ei nyt superkirkas ole, mutta tämäkin on tullut tarpeeseen monta kertaa. Että vaikka koiden kanssa metässä käymään ja alkaa tulla talvella täällä Suomessa tulee pimiä yllättäen. Niin ei ole aina muistanut taskulampuja ottaa mukaan, niin tämä kun löytyy peräkontista, niin on ollut tarpeellinen tämä taskulampu siihen käyttöön. Ja sitten auton käynnistäminen, niin siihen tosiaan tämmöiset näin. Ja nämä on tämmöiset mukavat oikein pehmeät silikonikaapelit. Ja näissä tuntuu aika paksusti olevan tätä johtoa oikeasti sisällä. Että ei ole semmoiset täysin hengettömät kaapelit. Ei tosiaan, jos ne olisi ihan hengettömät, niin tuskin tämä lähtisi käyntiinkään. Mutta tosiaan tämä takataan tänne keulaan kiinni ja sitten tänne syttyy. Sitten kun se kytkee, tänne syttyy valoa. Tuossa lukee, että correct, sitten se on väärin, jos on tuo reverse lukee sitten, jos on niin väärin kytkittynä. Ja tuosta napista sen saa nyt starttaamaan. Ja voin itse asiassa mitata, mitä se näyttää jännitteeksi ihan huvin vuoksi. Siellä on 16 volttia. No niin, se on aika hyvin tommoseen uusti starttiin. Mutta joo, siinäpä se alkaa olla tosiaan täysin toimiva ja toimii täällä jopa Suomen oloissa pakkasessa, mikä on ehkä muoto, niin eniten jännitteitä pelaako. Ja aina mitä en ole oikeastaan kokeillut on nämä USB-paikat, että toimiko nämä kunnolla lailla. Se luki mitähän näissä luki? Tää lukee Quick Charge 18 wattia ja sitten perus 2 ampeerinen. Joo. No niin. Tsekataan vaikka kännykän tuolla turilla, että pelaako nuo USB-paikat, että en ihan valehtele, että mä pelaa siltä osalta. Jep, eli takaitapa sinne USB-piha paikalla ja en tiedä kumpi näistä on kumpi. Tämä on vissiin se Quick Charge, en tiedä tämä Samsungit on monesti vähän nirsoja tämän pikalatauksen kanssa, että miten ne pelaa, mutta katsotaanpa tunnistaako. Tai edes yleensäkään laturin kanssa meneekö nirsoja. Täällä on varmaan päällä. No nyt, katsotaanpa miten se rupeaa lattaamaan. Joo, tää on käytännössä hyvin täynnä tämä akku, mitä 82%, että se ei lattaa läkkeellä täytelätöllä. Mutta tämä näyttää tismalleen samalta, mitä Samsungin omalla laturilla lattaasi, eli se on oikein hyvä. Monesti jos on joku ei Samsung alkuperäinen laturi, niin se lattaa joku 200 mAh tämmöisellä täydelläkin akulla. Tämä on käytännössä samat numerot, mitä mä sanon tänään puhelimen vakiolaturilla. Entä sitten tämä toinen portti täällä? Tämä on vissiin niinku se e-pikalatausportti. Katsotaan, saako se sieltä latattua. Oho, sieltä saattaa enemmän jopa. No niin, eli tämä on siis, että tämä Samsung ei tue tätä pikalatausta, mitä tässä on. Mutta tämä normaali, mikä työntää pari amperia, niin sen kanssa pelaa näköjään oikein hyvin. Itse asiassa tämä lattaa lopin, mitä mun Samsungin oma laturi. Eli joo, se on uskotaan, että ne pelaa. Mutta joo, jos tämmöisiä starttiboosteria, mitä tämäkin on, niin ajattelette, niin voin ainakin tätä asuisi, että mä oon pelannut monta kertaa ja pakkasessa pelaa ja tää on kyllä saanut pysyvän paikan meidän auton peräkontista ainakin, että pyörii aina mukana tästä lähtien, jos tarvitsee joko omaa tai kaverin auton käyttää tämmöistä.